Niin löysin tämmöstä kahvalämmittimet, mitkä on ilmeisesti Broncon valmistamat. Ja mä oon nää joskus ostanut mönkiä varten, mutta mä kattelin, että tässä on tää reikä. Reikä saattais käydä tähän moottoripyörän sarveen myös. Eli mä oon nyt tosta ottanut vanhan pois ja mä vähän sovittelin jo sitä. Tuossa on tommosia pykäliä, niin niitä jos vähän viilaa matalammaksi, niin saa menettää paikalle. Mä testasin nää on ollut jo useamman vuoden mulla tuolla varastossa, niin testasin, että ne toimii vielä. Niin mäpä koitan nää tunkasta tähän näin. Täytyy joku liima varmaan laittaa tuohon. Ja sitten luultavasti pitää vähän tuolta toisesta päästä lyhentää. Leikkaa pois tämä pääty tästä, että mahtuu sitten tommonen viimasuoja siihen takas paikalle. Mut katsotaan, mä koitan tunkea tänne tohon. No niin. Siinä on nyt molemmat paikallaan. Hieman väkivaltaiset vaati. Piti vähän tuolla nuijalla kopauttaa tonne päähän. Mutta nyt se on ihan tuolla pohjassa ja tuo reuna jää vähän ruman näköiseksi. Mä otan sitä vähän sen tuolla mattoveitsellä vielä. Mutta sitten tähän tulee enää yksi tää nyt kumman puoli tämä. Tää oli just tää puoli. Tämä tulisi sitten tähän näin. Joo. Ei liiku mihinkään, en edes laittanut mitään. Mä jätin itse asiassa ne vanhat liimat vielä, millä toi vanha tötterö oli liimattu siihen, niin jätin ne sinne. Itse asiassa siitä tuli tän näköinen sitten lopulta. Ei saanut kovin nätisti, kun se oli tosiaan vedetty tonne päätyy aika lailla liimaa ja sitten oli tuolla vähän keskelläkin. Niin se lähti nyt vähän ruman näköisesti, mutta mä ajattelin, että näitä nyt saa aina uusia, jos ei käykään. No, mentiin vähän uhkapelillä, mutta nyt on paikallaan molemmat kahvat. Ja sitten vaan seuraavaksi sähköjen vuoro. Täytyy vähän purkaa varmaan tosta muovia auki, että saan pujotettua akulle. Akku on tuolla noin. Niin palataanpa siihen sitten seuraavaksi. No niin. Nyt on kaikki johdot paikallaan. Eli täältä tulee vasen puoli. Sen saa ihan kätevästi pujotettua tuolta alakautta. Nyt laitan sen tonne. Tuo varmaan jarrukytkin sen välistä menemään ja tulemaan täältä. Ja sitten sama juttu tällä kaasukahvan puolelle. Tulee kans tuolta sivusta sitten. Ei tarvinnut ottaa mitään muoveja irti. Se kuva pujotteli tuolta. Ja sitten tää virtajohto, mikä menee sitten tonne rungon sisään, niin tosta meni suoraan hyvä reikä, mikä sitten tulee taas tänne näin. Tuolla näkyy valon päässä se aukko, mistä se sitten tulee tähän näin. Ja sitten noin mä vaan kytken tuohon akun napoihin suoraan. Tässä on oma sulake tällä. Niin. Toki tämä voisi tehdä jotenkin niinkin, että ne tulisi vasta, kun laittaisi virrat päälle. Mutta pitäisi vähän tutkia, että niin. Itse asiassa pitää mun tehdä niin, että täytyy katsoa, mistä mä saan
virran kytkettyä päälle, niin saa virtaa. Jes. No niin. Nyt on kytkennät valmiina. Eli tonkin mä ruuvasin tuohon jo testiksi kiinni. Mutta johdot menee nyt. Nää taisin näyttääkin ne jo tossa äsken. Mutta tästä lähtee tää ohjaus. Tulee tuohon, mä laitan ne tonne kannen alle piiloon. Ja kytkennän mä sain nyt tehtyä tänne sulakerasiaan. Tossa toi alin sulake. Se oli varattu noille käsien lämmittimille. Ja tässä pitäisi olla pistoke tuolla keskellä sisällä valmiina. Mutta se on niin pirun vaikea nähdä sinne, että missä se on. Mä yritin sinne kurkkia tuollaisella pikkukamerallakin, mutta mä en löytänyt. Se saattaa olla sillä jossain kaapelinipun keskellä. Niin mä nyt tein sitten tänne, otin tuosta sulakkeen alta suoraan sen virran tähän näin. No siinä on nyt 2 sulaketta peräkkäin, mutta eipä se varmaan haittaa mitään. Sitten jos sitä voi laittaa kahvat takaisin tai noin suojat paikalleen ja kaapelit piiloon. No niin, nyt olisi sitten valmista. Eli tuossa ohjaus. Keskellä on täysillä. Sitten on alinosetus ja offi. Tän näköiset niistä nyt tuli. Vähän tossa näkyy toi leikkuu vieläkin, mutta eipä nyt itse ei juurikaan haittaa. Ja sitten täällä kaasukahvan kanssa niin sama juttu. Näkyy vähän tommonen jälki. Mitäpä toi haittaa. Nää on ihan mukavat kädessä. Toimii. Tätä johtoa vähän täältä alta korjaa vielä paremmin, mutta muuten se olisi sitten siinä valmis.